4 vuotta sitten Tampereella syntyi poika, jonka äiti halusi antaa hänet adoptoitavaksi. Pojan isä halusi pitää lapsen, joten adoptio kariutui. Isä ei kuitenkaan kelvannut huoltajaksi, vaan lapsi jäi sijaisvanhemmille. Tämä ohjelma kertoo siitä, miten Suomen lait tekevät lapsesta pelinappulan aikuisten riidoissa. Erik on 39-vuotias tamperelainen työtön taloteknikko. Hän asuu Hervannan lähiössä. Vuonna 2005 Erikillä oli vakituinen naisystävä. Tulevaisuuden suunnitelmia varjosti huoli terveydentilasta. Mulla oli todettu syöpä silloin. 2005 syksynä. Mua leikattiin silloin ja hoidettiin sydostaatilla. Erik harkitsi muuttua edesmenneen isänsä kotimaahan Itävaltaan, jonka kansalainen hän on. Hän on kuitenkin kasvanut Suomessa ja pitää itseään myös suomalaisena. Siinä välissä oli semmoinen, että tilanne oli silloin jo niin, mä olin niin umpikujassa elämäni kanssa, että mä halusin pois Suomesta. Ja oli pakannut auton täyteen tavaraa ja ajanut Itävaltaan. Ja Itävallassa mä sain tietää tästä raskaudesta. Hassua sinänsä, että tämä lapsi hedelmöittyi kesken syöpähoitojen ja sytostaattihoitojen. Että sekin oli mun käsittääkseni enemmän tai vähemmän pieni ihme. Ja mä tulin sitten takaisin ja selvitin asian, että ei sitten muuteta Itävaltaa. Että mä pysyn Suomessa ja laitan asiat kuntoon, hommaan ammatin. Haluan elättää perheeni. Olin oikein iloinen tulevasta isyydestäni. Raskauden alkuvaiheessa Erik oli mukana neuvolakäynnillä ultraäänikuvauksessa. Hänet kirjattiin neuvolakorttiin tulevan lapsen isäksi. Lapsen äidillä oli kuitenkin muita suunnitelmia. Hän yksinkertaisesti halusi päästä eroon musta. Hän ei vain halunnut enää nähdä mua. Tulkitsin sen naivisti jonkinnäköiseksi raskauden ajan hormonin heittely, mitä nyt kokematon mies voi tuohon sanoa. Että pariskunnan viimeinen tapaaminen oli pian yhteisen neuvolakäynnin jälkeen. Eli hän on ollut 4. kuukausi on kutakuinkin ollut alkamassa. Koitin vielä sovitella, mutta ei häntä kiinnostanut. Erik kävi varmuuden vuoksi Tampereen kaupungin sosiaalitoimistossa. Menin lapsenvalvojalle. Jälleen kerran vähän naivina. Etukäteen. Mulle ilmoitettiin siellä, että hän oli juuri lähdössä kotiin lastenvalvoja ja tietokoneet kaikki kiinni. Mutta otti mun paperille kyllä lyijykynällä jotain juttua ja mun infoni. Ja sanoi mulle, että yleensä tänne tullaan sitten kun lapsi on syntynyt, me kutsutaan. Ja tyhmänä sitten jäin odottaa sitä. Terve poika syntyi 30. lokakuuta 2006. Käytämme hänestä tässä ohjelmassa nimeä Otto. Äiti allekirjoitti adoptiopaperit ja käytti lain suomaa oikeutta olla kertomatta isän nimeä viranomaisille. Erikille ei ilmoitettu mitään. Hän synnytti lapsen. Siis tämä on nyt oikeussalissa kuultua jo, että hän synnytti lapsen ja omien sanojensa mukaan on nähnyt lapsen viimeksi siellä synnytyssalissa. Ja lapsi on saman tien otettu sieltä pois ja viety pois silmistä. Suomessa syntyy vuosittain noin 58 000 lasta. Heistä alle promille päätyy adoptoitavaksi, kun biologiset vanhemmat eivät halua tai kykene huoltajiksi. Adoptioita hoitavat Suomessa kunnat ja muutamat kansalaisjärjestöt. Lain mukaan adoptioneuvontaa voi antaa kuntien ohella vain sosiaali- ja terveysministeriön hyväksymä Ottolapsitoimisto. Niitä on vain yksi, Pelastakaa lapset ry, josta käytetään epävirallisesti lyhennettä Pela. Myös Tampereen kaupunki on tehnyt Pelan kanssa sopimuksen adoptioiden hoidosta. Pelastakaa lapset ryn historia ulottuu kansalaissodan jälkeisiin vuosiin.
Se auttoi löytämään orvoille vanhempia sotien jälkeen. Pela lähetti adoptiolapsia myös ulkomaille, viimeiset Tanskaan 70-luvun puolivälissä. Adoptiolasta haluavien vanhempien on ilmoittauduttava kunnan sosiaaliviraston tai ottolapsitoimiston asiakkaiksi. Ne antavat tuleville vanhemmille adoptioneuvontaa. Meillä tehdään ammatillista sosiaalityötä 5 aluetoimistossa ja me ollaan erikoistuttu tähän adoptioasiaan. Et meillä on siihen paljon semmoista erityisosaamista, joka perustuu vuosikymmenten työhön. Vanhempia ei koskaan saa painostaa ja hoputtaa tässä tilanteessa. Et siinä on kysymys erittäin vaikeasta päätöksestä ja mä kyllä luotan siihen, että meidän sosiaalityöntekijät meidän aluetoimistoissa on hyvin koulutettuja ja tietoisia tästä ja he eivät voi näin toimia, että he painostaisivat vanhempia. Pela antoi adoptioneuvontaa vuonna 2006 sekä Eerikin lapsen äidille että eräälle naapuripitäjässä asuvalle adoptiolasta hakeneelle avioparille. Heidän kotioloistaan tehtiin selvitys, jossa Pelan sosiaalityöntekijä suositteli pariskuntaa erittäin lämpimästi adoptiovanhemmiksi. Samaan aikaan Eerik odotti yhä, että lastenvalvoja ottaa häneen yhteyttä. Olihan hän käynyt kesällä ilmoittautumassa ja hänen nimensä oli neuvolakortissa. Tammikuussa 2007 Eerik soitti taas sosiaalitoimeen ja sai vastauksen kyselyihinsä. Mä sain tietää lastenvalvojilta, että oli annettu lupa kertoa, että se on poikalapsi, terve, eikä asu äidin tai hänen sukulaistensa luona. Vasta tämän jälkeen Eerik pääsi lastenvalvojan luokse tunnustamaan lapsen omakseen. Hän pyysi myös päästä DNA-testiin, johon lapsen äiti suostuikin ilman käräjien määräystä. Tässä vaiheessa lastenvalvoja otti yhteyttä Pelaan ja ilmoitti, että Otto-pojan biologinen isä on ilmoittautunut ja hänen suostumuksensa adoptioon puuttuu. Lapsi oli kuitenkin jo noin kuukautta aiemmin sijoitettu pariskunnalle, joka oli siinä uskossa, että asia on juridisesti selvä. Toukokuun alussa 2007 DNA-testi oli vahvistanut Eerikin isäksi ja Tampereen maistraatti vahvisti isyyden tunnustamisen. Noin viikko sen jälkeen tuli kutsu ottolapsitoimistoon. Mut kutsuttiin toukokuun, muistaakseni 15. päivä sinne palaveriin. Ja siellä kävi ilmi, että tietysti Pelan toimistossa, niin Pela on jotenkin tekemisissä tämän asian kanssa. Luonnollisesti siis jo nimen puolesta tuntuu, että tässä on hyvä järjestö ja ajaa hyviä asioita. Oli Eerikin vuoro saada Pelan neuvontaa. Hän sai kuulla, että lapsi on sijoitettu adoptiotarkoituksessa kodin ulkopuolelle. Sijoituspaikkaa ei kerrottu. Lapsen tapaaminen olisi mahdotonta. Ei mulle siellä palaverissa annettu mitään infoa edelleenkään. Että siellä alkoi mun elämäni palastaminen. Alettiin puhua 15 vuoden, 20 vuoden takaisista asioista ja puhuttiin käytännössä musta vaan. Että se oli enemmän tai vähemmän sellainen 1,5 tunnin yksin puhelu itsestäni, minkä joudun pitää. Ei siellä lapsesta mitään puhuttu. Adoptioehdotukset Eerik torjui jyrkästi. Mä saman tien sanoin, että ei tule kuuloonkaan. Mä halusin lähinnä tietää, että missä mun lapseni on, kuinka mun lapseni voi. Tämmöisiä perusasioita, mitä nyt isät ilmeisesti tahtoo. Ei mitään infoa siitä. Tässä vaiheessa on syytä kertoa, että Eerik ei ole taustaltaan nuhteeton. Hänellä on Tampereen käräjäoikeudesta muutama tuomio kannabiksen kasvatuksesta ja hallussapidosta sekä parista muusta pikkurikoksesta. Vielä lapsen syntymän aikoihin hänen elämänsä oli sekaisin. Aika sumpikujassa se oli. Että työtön. Se on se ensimmäinen iso asia, mistä sitten juontaa monta muuta asiaa. Työttömällä ei ole mitään tekemistä. Täytyy kuluttaa aikaa jotenkin. Poltettiin pilveen. Ihan perusjuttu Tampereella. Ei se ole mikään ihmeellinen asia. Toki laitonta myönnetään.
Onko se hyväksyttävää? En mä sitäkään lähde väittelemään. Rikollisena Erik oli amatööri. Hän ei onnistunut välttelemään poliisia ja oikeudessa hän tunnusti kaiken. 100 euroa sakko per ratsia. Että jokainen ymmärsi niin poliisit kuin tuomarikin, että kyllä toi hölmö kasvattaa ihan itselleen että ja täysin maalaismaisin metodein. Erikin viimeinen kannabisjuttu oli käräjillä vuoden 2007 lopulla, ja tällä kertaa hän ei selvinnyt sakoilla, vaan sai 4 kuukautta ehdollista vankeutta. Sen jälkeen hän otti ainakin omien sanojensa mukaan opikseen. Ilmeisesti haluat tietää, onko selvinpäin, niin kyllä. Että se on yksi lähtökohta, ettei tässä nyt enää millään pilvellä pelleillä. Vaikka Erikin tilillä oli rikoksia, hänen kielteistä kantaansa adoptioon ei voitu sivuuttaa. Siihen olisi lain mukaan vaadittu erittäin painavia syitä, joita voisivat olla esimerkiksi vakavat mielenterveysongelmat, väkivaltaisuus tai useita vuosia kestänyt ero lapsesta. Kuukaudet kuluivat. Kun tapaamisia ei järjestynyt sosiaalitoimen eikä Pelan avulla, Erik otti yhteyttä lakimieheen. Ja hän soitti mulle ja sanoi, että hänen pitäisi saada tavata lapsensa, edes tietää se, missä lapsi on. No me tavattiin kesäkuun eka päivä. Mä kirjoitin Pelaan kirjeen, pelastakaa lapselle kirjeen. Kysyin, että voisiko isä saada tietää, missä lapsi on. Ja he vastasi siihen näin, että he on keskustellut lapsen äidin kanssa ja äiti ei salli, että kerrotaan. Ja että äiti ei suostu minkään tapaamissopimukseen. Kun tilanne oli tämä, Erikin ainoa keino oli käynnistää lapsen huoltoa ja tapaamisoikeutta käsittelevä oikeusjuttu. Asia tuli vireille Tampereen käräjäoikeudessa syyskuussa 2007. Lapsen virallinen yksinhuoltaja eli biologinen äiti antoi saman tien oikeuteen lausunnon, jossa hän vastusti kaikkia Erikin vaatimuksia ja vaati huoltajuuden siirtämistä sijaisvanhemmille. Vastapuolen lausuntoa ei kuitenkaan toimitettu Erikille, vaan asia hautautui jonnekin. Tässä asiassahan ongelma on ollut tämä aika. Tämä lähti vireille syyskuussa 2007. Äidin asianajaja vastasi siihen lokakuussa. Ja meille se vastine tuli niin kuin vastausta varten vasta seuraavassa kesäkuussa. Pirkanmaan käräjäoikeuden laamanni Pekka Lankinen selvitti asiaa MOT:n pyynnöstä. Hänen mukaansa juttua käsitellyt tuomari oli saanut kaupungin sosiaalitoimesta sen käsityksen, että asiassa laaditaan olosuhdeselvitys, jonka tekeminen kestää noin 9 kuukautta. Mitään olosuhdeselvitystä ei kuitenkaan käynnistetty, mutta juttu jäi lepäämään. Inhimillinen erehdys. Kävi ilmi, että ne paperit on hukkunut siellä käräjillä. Jouduttiin pistää uusi haaste pöytään, niin sitten se vanha haaste löytyi. Että ensimmäiset käräjät oli myöhään syksyllä 2008. Käräjäoikeus antoi väliaikaismääräyksen. Isän ja pojan tapaamiset on järjestettävä 2 viikon välein valvotusti 2–4 tuntia kerrallaan. Mä pyysin vaan 2 tuntia. Ne antoi mulle enemmän, mutta mä pyysin vaan 2, koska en halunnut pienen lapsen kanssa. Hän oli silloin 2 vuotta nippanappa, niin 2 tuntia leikkiä vieraan miehen kanssa. Niin se on aika vaikeeta varmasti lapsellekin. Että tässä ei halunnut minkään näköistä konfliktia siinä. Mä koin sen hyväksi niin.